Oikein mahtavaa päivää kaikille, se on Kaspe täällä ja tervetuloa uuteen videoon, joka on Fortnite-video. Kyllä, siis Fortnite-video, pitkästä aikaa. Mä selitän kohta minkä takia, ja, tai siis mikä tässä on, niinku, mikä tämän videon taustalla on. Se pyörii mulla nyt tossa se gameplay, samalla kun mä tässä rekordaan mun kamerallani. Koska mä ajattelin, että tää on ehkä ihan jees, että mun naama on myös tässä videossa, koska miksei. En mä tiedä, tuoko mun naama mitään lisäarvoa tälle sinänsä, mutta hei. Ei se mitään haittaa. Tosiaan, pitkästä aikaa Fortnite-videoa ja siis mähän pelaan pleikalla tässä. Ehkä nopeammat jo huomas, mutta tää on siis pleikalla pelattu tää gameplay, mikä tässä pyörii. Nyt tuli season 10, season X, mikä se nyt onkaan, millä sitä nyt haluaa sanoa. Ja sen periaate on se, että mennään niinku takaisin, niinku takaisin vanhoihin juttuihin. Vähän niinku semmonen paluu ajassa taaksepäin, jonka vuoksi osittain mä ajattelin, että no perhana. Oikeesti jos aletaan fiilistelemaan Forttia niinku ihan tosissaan ajassa taaksepäin, niin mähän menen pelaan pleikalla. Plus mä ajattelin, että ehkä se on niin hikistä pleikalla, kun se on PC:llä, mikä piti ihan toisaalta paikkaansa. Mutta niin kuin näette tässä gameplaystä kohta, joo mä ehkä osaan vielä ampua, mutta esimerkiksi rakennusnapit ja systeemit oli vähän hukassa, koska mä en muista, koska mä olisin pelannut pleikalla viimeksi Fortnitea. Mutta ei se mitään, toivottavasti tää video on silti semmonen, mitä päästä fiilistelee vähän, koska onhan tää, tässä on jotain tiettyä nostalgiaa. Sen takia mä myös by the way pidin ton intron ihan samanlaisia niin kuin mulla niin sanotusti vanhoina hyvinä aikoina. Mä myöskin kunnioitan vanhoja aikoja pelaamalla Cold Trooperilla. Cold Trooper. Mä en selään muistanut oikeesti. No, senkin avulla vähän ajattelin, että mä nyt vähän niin kuin fiilistelen tätä niin sanottua vanhaa aikaa. Mikä on muuten hauska juttu, koska joskus kun mä pelasin tällä, mä en muista mikä video se oli, ja joku sanoi mulle siellä, että ei sulla ole ikinä ollut tota, että sä oot ostanut accountin. Mikä on mun mielestä vähän huvittavaa, koska mulla on video siitä, kun mä ostan tän Cold Trooperin mun kanavalla, mutta ei se mitään. Niin kuin näette, rakentamisessa on pientä juttua. Mä myös vähän vaihdoin mun noita editointi- ja config-nappeja. Siinä mielessä, että mä pystyisin myös editoimaan pleikalla. Eli toisin sanottuna mä oon nyt vähän pari päivää, muutaman päivän pelannut vähän pleikalla Fortnitea. Ihan noin niinku käynyt fiilisteleen. Muutenkin, koska näitä vanhoja paikkoja tuli takaisin. Niinku näette, missä nyt ollaan Dusty Depotilla, niin ai että. Nostalgia pärisee niin lujaa, ettei oikeesti mitään järkeä. Mutta mä ajattelin, että tällä videolla tämmösen yleisen fiilistelyn lisäksi vähän niin kuin pohditaan, että mihinkä suuntaan tää Fortnite on niin kuin mennyt kautta menossa, mitä mieltä mä oon tästä seasonista ja niin edelleen. Tähän väliin vielä silti nopea mainita, pakko mainita muistutuksena teille, jotka on tulossa Tupekoniin, tai jos meinaatte tulla, niin mä oon siellä myös Tupekonissa, mulla on siellä Meet & Greet perjantaina, muistaakseni 5 aikaan. Mä ehkä laitan tähän ruudulle sen tarkan ajan, jos muistan, mutta siis, jos te näette mua siellä, niin tulkaa ihmeessä morjesteleen. Se on, sen takia mä sinne meen, että mä näen teitä, ketä te ikinä olettekaan siellä paikan päällä, niin mä haluan nähdä mun katsoja ja morjestella teitä, niin jos näette mut siellä, niin tervetuloa moikkaamaan, koska sitä varten mä vähän niinku puoliksi oon siellä, tai ei mitään puoliksi, vaan oikeastaan aika lailla täysin. Mutta aloitetaan näin niinku videon periaatteessa aiheesta. Onhan tässä nyt vähän semmoista yleistä fiilistelyä ollut, mutta season 10, season X. Miten mä sen nyt sanoisin? Sanotaanko näin, että mun mielestä tää on ihan, tää on hauska idea. Ja se on kiva, että fiilistellään vanhoja paikkoja, tehtaita, Dust Depotia, mitäs muita tuli. Sori. Pahoittelut muuten, jos mä yskin välillä, koska mä oon ollut viime viikon kipeä, sen takia mä en
tehnyt videoitakaan. Mulla oli myös tarkoitus pitää viime viikolla 24H-striimi, mutta enpäs pitänytkään, koska olin vähän kipeänä, mutta saatan yskiä välillä. Niin, mun mielestä on tosi jees, että on tullut niinku vanhoja paikkoja ja tavallaan sä pääset vähän niinku pärisemään niihin, niihin tota vanhojen hyvien aikojen mestoihin. Ja se on yksi juttu, mikä tässä seasonissa niinku on selkeästi tämän seasonin niin sanottu vahva puoli. Elikkä kuitenkin aika moni on alkanut pelaamaan tätä peliä jo silloin, kun nämä tietyt paikat on ollut vielä pelissä. Ja se aika monelle tuo semmoista tiettyä muistohenkisyyttä tähän peliin. Ja ehkä niinku moni on myös tullut pelaamaan tätä seasonia sen takia takaisin, jotka ei ole välttämättä Forttia vielä pelannut. Esimerkiksi minä ihan vaan fiilistelyn kannalta. Mutta gameplay parasta aikaa on pääsemässä semmoiseen ongelmaan, mikä tässä seasonissa on, minkä ehkä jo te, jotka olette pelannut tätä seasonia, tajus äsken. Mikä on mun mielestä siis järjetön asia. Tai taas tämmönen asia, mitä mä en vaan ymmärrä. Että minkä takia? Minkä takia? Okei. Nyt jos te ette vielä tiedä, niin puhutaan tästä Brutista, eli tästä Transformerista, eli tästä robotista, tästä hienosta asiasta, mikä tähän peliin on tullut. Muutenkin toi eskaloitu toi äskeinen tilanne ehkä näitte, niin mä en käsitä, kuka on Epic Gamesillä laittanut ton sinne, testannut ton, ja sen jälkeen sanonut rintarottingilla, että joo, ei, tää on ihan hyvä idea. Ei siis joo. Siis tää on hyvä idea mun mielestä. Miksei? Kuka on tehnyt tän päätöksen? Nää pelit, mitä mä oon pelannut nyt, ok, mä oon ruosteessa vielä. Mä oon osittain kuollut sen takia näissä peleissä. Mutta montakohan kertaa mä oon kuollut tolle Brutille? Siis pleikalla vielä kaikille mun puhelin soi, mä en nyt valitettavasti mun pitää soittaa kohta takaisin mun kaverilla, mutta siis pleikalla mä en ainakaan, se on sen verran kankeampaa se rakentaminen, että mä en tiedä oikein edes miten noita pääsee pakoon. Sieltä tulee rakettia, eikö siinä joku konekivääri, joku haulik, mitä kaikkea siinä edes on? Oikeasti mä oon kerran ollut tommosen kyydissä, kun me pelattiin gamerin ja selarin kanssa, ja mä hyppäsin pois ja selari tuhos sen. Sillä itse tuhoutumisjutulla. Mä en tiedä, pystyykö ton tyyliin esimerkiksi meneen tässä sooloissa sen kyyti ja painaa sitä itse tuhonappia, jos joku ajaa, sillä mä en oikeasti tiedä. Mutta mun mielestä jotenkin niin jäätävää, että tommonen on laitettu tähän peliin, niin kuin minkä takia? Oli miakka. Se ei ollut kauhean hyvä idea, oli lentokoneet. Loppujen lopuksi kuinka moni voi sanoa, että se oli hyvä idea. Ja nyt on niinku tommonen miakka plus lentokoneet laitettu tähän. Anteeks mitä? Ja anteeks minkä takia? Sori, että tää nyt menee vähän tämmöiseksi brut-brändiksi, mutta joskus mä en vaan tajua, miksi Epic Games laittaa tommosia asioita. Tässä muuten vähän tää, mikä nyt pyörii tää gameplay. Niin kuin näette, niin peli vaihtui, niin olihan mun pakko jotain Fatal Fieldsiltä laittaa. Siis oikeasti Fatal Fieldsin kuninkaan. Mun oli pakko laittaa jotakin Fatal Fieldsiltä. Ja tää oli tämmönen ihan toiminnan täyteinen, vähän sopivasti struggle-peli. Peli, mitä on tullut tuolta paikasta pelattua aika montakin. Niin tässä oli vähän semmoista vanhan fiiliksen tuntua. Sen takia tää on tässä videolla. pahoittelut. Mutta joo, oikeesti tää seasoni olis, mä ihan pitäisin tästä seasonista noin niinkun aseiden puolesta ja mapin puolesta ja niinkun kaikkien yli niinkun näiden aseiden lisäksi olevien gadgettien sun muiden vempaleiden puolesta, mutta ottakaa toi robotti pois, mä en ymmärrä, se ei niinkun mahdu mun järjenjuoksuun, minkä takia tässä pelissä on nyt tommonen robotti.
niinku valehtelematta. Sitä mä en ymmärrä. Ja tää oli nyt viimeinen asia, missä mä mainitsen tästä robotista, kunnes se alkaa taas tän videon aikana ottamaan mua päähän. Mutta joo, näin paljon mua ärsyttää toi robotti. Ja mä en tiedä, onko siellä muita. Mä tiedän sen, että communityssa on aika paljon muita, jotka on samaa mieltä, mutta joo. Miltä tuntuu pelata pleikalla taas pitkästä aikaa Fortnitea? Siitä kun mä oon viimeksi pelannut pleikalla, niin on aika paljon enemmän kaikkia asioita, mitä pystyy säätämään. Sä pystyt oikeasti customoimaan sun näppäimiä. Sä pystyt laittamaan building sensin, editointi sensin erikseen. Viimeksi kun mä oon pelannut pleikalla, niin noita ei pystynyt tekemään. Siitä on niin kauan aikaa. Millähän seasonilla se on edes ollut? Mutta joka tapauksessa siis... tätä robottia, jos ei lasketa, niin toisaalta jopa ihan ollut hauskaa pelata pleikalla pitkästä aikaa tätä peliä. Toki niin kuin huomaa, että koska on niin pitkä aika siitä viimeksi, kun on pelannut, niin jotkut on vaan niin kuin paljon parempia. Se on mulle ihan fine, koska mä tiedän, että ne on pelannut paljon enemmän ja ne on parempia syystä. Ei siinä ole mitään sen ihmeellisempää, mutta ihan semmoista hauskaa fiilistä kyllä on ollut taas, kun on pelannut tätä peliä, mitä mulla ei ole ollut pitkään aikaan siis. Luultavasti nyt mulla on lähtenyt aika paljon tilaajia tässä viime aikoina. Osittain johtuu varmasti siitä, että ei ole tullut niin paljon videoita. Mä oon kesällä pelannut aika paljon golfia ja tehnyt kaikki hengailu kavereiden kanssa ja niin edelleen. Mutta osittain se varmasti myös johtuu siitä, että mä en ole pelannut Forttia, mikä on mun mielestä ihan ok, koska varmasti mun kanavalla on niitä ihmisiä, jotka on tilannut mut Fortnitein takia. Ja nyt kun mä en ole tehnyt Fortnitea paljon, niin ne sitten unsubscribea, mikä on ihan, se on totta kai, mikseikin, totta kai ne saa tehdä, niin se on jokaisen oma asia. Mä oikeastaan haluankin, että kanavia tilataan niiden kontentin takia, jos ei sua nyt enää jonkun kanavan kontentti miellytä, niin ei sitä ole pakko tilata. Toki mulla on sitten tosi paljon tilaajia, jotka on tilannut, mutta sen takia, että ne katsoo mun tekemiä videoita ja niin kuin on tavallaan tällä kanavalla mun takia, mikä on taas tosi hieno fiilis ja kiva fiilis. Mutta kumpaakin löytyy ja se... Mä veikkaan, että noin kaksi videoita ei ole tullut niin paljon ja Fortnite ei ole tullut niin paljon, niin mä veikkaan, että tilaajia lähtee sen takia, mutta eipä se mua haittaakaan. En mä tilaajien takia tätä tee ja mä oon tykännyt nyt viime aikoina kaikista videoista, mitä mä oon tehnyt, joten... It's all good. Mutta mihin tää Fortnite on nyt niinku selvästi? Huomasin tossa kun oltiin PC:llä pelaamassa Selaria Gamerin kanssa. Ja PC:llähän taso on niinku noussut ihan jäätävästi. Siis todella todella paljon. Se on ihan luonnollista, koska tätä peliä pelaa niin moni. Ja niin moni pelaa tätä tosi paljon ja reenaa ja kreatiivit ja kaikki on tehty sitä varten, että sä pystyt treenaamaan ja kehittymään tässä pelissä, mikä on tosi hieno juttu. Pahoittelut keskeytys tästä Fortnitein edistymisestä pelinä, mutta että mua ärsyttää noin pruutit oikeesti siis. Kuinka moni voi kuvitella mut tossa tilanteessa? Esimerkiksi jos tää olisi striimissä tää peli. Jos tää olisi ollut striimissä tää peli, niin mikä olisi mun ilme? Kun mä en voi tehdä mitään ja mä kuolen ja se robotti vielä tanssii sen päälle. Oikeesti ultimaattinen middle fingeri mun mielestä, mutta ei se mitään. Niin, PC:llä on kehitytty tosi paljon ja se on... Back to business. Se on mun mielestä tosi hieno juttu. Osittain vähän harmi, koska tää peli ei oo varsinkaan PC:llä, tää ei oo todellakaan enää kasuaalipeli. Sä et niinku voi niin sanotusti kasuaalisti pelata tätä niinku monia muita pelejä. Sä voit esimerkiksi Apexia mennä pelaan pitkän ajan jälkeen. Ja sun ei tarvista niin kauaa pelaa, että sä taas niinku pääset siihen
rytmiin ja miten se peli toimii ja niin edelleen. Ja pystyt niinku alkaa pelaamaan hyvin siellä, mutta Fortniteissa se vaan toisaalta ikävä kyllä on vähän silleen, että se ei ole niin kasuaalia enää. Pleikalla vähän enemmän kuin PC:llä. Mitä mä nyt pelasin tossa parina päivänä, niin pystyn kyllä niinku pärjäämään vielä varsinkin ampumisessa. Mut sit kaikki tää rakentamisjuttu pitäisi saada pleikalle tatsi niihin takaisin, niin pystyis varmaan pärjäämään oikeesti vallan hyvin. Mut se vaan on se kylmä fakta, että niin kasuaali tää peli ei enää oo, että vois olettaa pärjäävänsä, jos ei tätä paljon pelaa. Se on ehkä yksi syy, minkä takia mun ei oo tullut nyt niin paljon pelattua Forttia myöskin. Koska mä tykkään pelata paljon muitakin pelejä, niin kuin olette varmasti mun kanavalta huomannut. Ja nyt kesällä varsinkin, kun mä en oo niin paljon pelannut ylipäätään pelejä, missä mä oon pelannut kavereiden kanssa jotain RDR tai GTA tai vähän Apexia ja milloin mitäkin CS välillä ja noin poispäin, niin se on jotenkin, mä oon niinku tykännyt, että jos sit kun mä oon mennyt pelaamaan, niin mun ei oo tarvinnut ihan niin hiessä olla. En tiedä, jos ehkä teistä ymmärtää myöskin, jos ootte tässä samassa tilanteessa, mutta näin, se on yksi tosi iso syy, minkä takia mun ei ole tullut Forttia pelailtua niin paljon. Tää nyt oli vähän tämmönen yleinen rambling-video niin sanotusti, ja toivottavasti nautitte videosta. Toivottavasti myös teille, jotka odottaa Fortnite-kontenttia, oli tässä jotakin, saitte tästä irti. Lähinnä mä itse asiassa halusin tehdä tämän videon, tää on tämmönen kiva fiilistelyjuttu, koska kuitenkin Fortnite on iso osa tätä kanavaa, siitä ei pääse mihinkään. Sen takia siitä syystä, come on, sanoja suusta joskus. Siitä syystä mä oon tämän kokoinen kanava, mitä mä oon, ja mulla on mahtava yleisölle tehdä videoita myös. Ei sillä, että mulla ei olisi ollut aikaisemmin, mutta niin kuin isompi vielä. Niin totta kai, Fortti on osa tätä kanavaa. Ja mun mielestä aika kiva, että mä pystyin pleikalle mennään pelaan silleen, että mä en ihan totaalisesti kyllästynyt siihen. Ja että pystyin vähän rennommalla fiiliksellä mennä sitä pelaamaan sille. Mutta joo, toivottavasti näytitte videosta. Me nähdään seuraavan parissa videon, toivottavasti nähdään Tupekonissa. Kommentoikaa, jos olette tulossa. Mä haluan tietää, jos olette tulossa. Tulkaa morjestaan, tehkää kaikkelle, että pääsette repimään mua hihasta ja sanoa morjesta, niin mä kyllä morjestelen takaisin. Mutta jees, mä en enää höpöttele sen enempää. Mukavaa loppuviikkoa ja mahtavaa päivää kaikille. Se on morjesta, moi.